Tervehdys, rakkaat katsojat. Tässä on juhannusaaton lounas. Eli tässä on nyt näitä Lidlin uusia perunoita ja mä voisin vähän tästä ottaa makuun. Mä vähän epäilin niiden hyvyyttä, kun ne on vähän sellaisia pikkasen nahkamaisia, mutta nyt tässä ei voita eikä suolaa, että tämä on ihan originelli, niin tämä on tietysti aika hyvä. Ihan jees. Et kannatti ostaa sitten kuitenkin. Ja tosiaan tänään on lounaalla, niin tässä on paistettu broileri kerman kastikkeessa ja mini tomaattia ja ruisleipää. Ja tää on tietysti ilman voita, niin kuin mä oon nykypäivänä alkanut syömään. Että ei ole mitään niin kuin terveysjuttuja eikä laihdutusjuttuja, vaan miksi kertaisesti mä oon niin laiska, että mä en jaksa aina rasvaa voidella leipiä. Että meneehän ne oikein. Ja tossa tulee se ruisleivän maku kivasti esille. Ja tässä on vaihtelu nyt elämään, kun laitan täysmaitoa juomaksi. Ja tässä on Milboina Lidlin täysmaitoa ja Prisman S-kotimaista täysmaitoa. Tämä on nyt oikein kotimaista. Joo, mutta tämmöistä juhannus. Lounasta tänään. Ja kyllä aamupäivällä söin sen Lidlin kalakeiton. Keiton, mutta ei siinä oikeastaan ollut kuin pari kalanpalaa, niin sitä ei voi lounaas kutsua. Tää nyt on lounaan olonen jo. Joo, ei. Ei pöllempää, vaikka itse sanonkin. Joo, niin tässä jatketaan lounaan nauttimista. Hauskaa juhannusaattoa kaikille.